Hyvää kirjamessu sunnuntaita täältä Rosebudin ja Kultin lavalta. Parin minuutin päästä meillä on tässä, tai on jo vieraana, professori Tarmo Kunnas ja uutuusteoksellaan Suvaitsevuuden monet kasvot, joka on juuri saapunut painosta, että jos kiinnostaa, niin tuosta vastapäiseltä pöydältä voi hakea kirjan 22€ hintaan. Mielenkiintoinen pohdiskelu suvaitsevaisuudesta, mutta aloitamme hetken kuluttua. Onko mulla oma mikki vai sulla on oma mikki tässä? Niin voit tuota onkin, joo. Koittaa, että... Tyypillinen professori, ei huomaa mitään. Eikä ole kytkin. Joo, ei ole mitään nappuloita. Että se tästä on... Onko tämä ihan näin? Joo. Päivää. Mutta ehkä me voidaan tästä aloittaa saman tien. Tervetuloa, Tarmo Kunnas. Kiitoksia. Kirja saapui juuri painosta, että suorastaan ei ole vielä painomuste päässyt juurikaan kuivumaan. Miltä se vaikuttaa, teos? Että... En uskalla sanoa yhtään mitään. Mä vieläkin naudan tuolle kansikuvalle. No joo, kansikuva on sinänsä ihan kiinnostava. Haluatko kertoa jotain tästä kansikuvasta näin niin kuin johdannoksi? No sehän on elsassilaisen, ranskalaismielisen, hienon humanistin, suvaitsevan humanistin piirtämä kuva. Mutta niin kuin näkyy, niin sehän on täysin rasistinen saksalaisia kohtaan. Eli tässä on se idea, että suvaitsevaisuus ja suvaitsemattomuus kuuluvat yhteen. Ne ovat niin kuin saman rahan kaksi eri puolta. Ja tässä itse kukin täytyy vähän varoa, kun on suvaitsevainen, ettei mene suvaitsemattomuuden puolelle. No tämä tulee kyllä tässä sinun kirjassa hyvin esiin, että suvaitsevaisuus ja suvaitsemattomuus kietoutuvat yhteen ja on tietysti hyvin historiallinen ilmiö. Eli jos mä nyt ensinnäkin esittelen tästä, jos ei kaikki ole tunne, niin herra emeritusprofessori Tarmo Kunnas on tunnetuimpia kirjallisuuden tutkijoitamme, Ranskan kulttuurin tuntija ja myös Saksan Nietzschestä kirjoittanut paljon ja toimi aikoinaan Suomen Ranskan instituutin Pariisin johtajana ja sanotaan, voisi varmaan kutsua filosofiksikin. Ja nyt unohtuu urheilumies. Ja urheilumies myös, jota myös tässä käsitellään kirjassa. Tässä on koko joukko minun pyöräilykavereita. Heistä tulee nyt yleisö. Tervetuloa. Tervetuloa yleisö, myös pyöräilijäkaverit. Mä olen Mika Renkki tästä Rosebud-kustantamosta. Mutta sulla varmaan oli joku syy, että olet suvaitsevaisuudesta, vaikka oletkin pitkään tutkinut, sanotaanko samoja teemoja, fasismin historiaa ja fasismin olemusta ja kirjoittanut Nietzschestä paljon ja palaat myös tässä teoksessa toistuvasti Nietzscheen, niin onko tässä ajassa jotain sellaista, jonka vuoksi päätit kirjoittaa tämmöisen tutkielman suvaitsevaisuudesta? No mä olen henkilönä mielestäni aika sovinnollinen, mutta jos tarkkaan lukee mun kirjoja, niissä on aina tietty demoninen juonne. Ja niin myöskin tässä, eli jotenkin se yleinen keskustelu, mitä suvaitsevaisuudesta on käyty meidän maassamme ja myöskin muualla, niin ei mielestäni ei ole mennyt niin kuin riittävän syvälle näihin suvaitsevaisuuden perusteisiin. Ja haluaisin tavallaan niin kuin myöskin historiallisen kokemuksen valossa syvemmin käsittää nämä asiat, että kun puhutaan suvaitsevaisuudesta, puhutaan asiasta. Nythän on niin, että moraalisuus hyvin helposti muuttuu tekopyhyydeksi. Ja suvaitsevaisuushan on nimenomaan moraalisuutta. Se on hyveellistä, mutta tiedämme sen, kuinka helposti ihminen, hyveellinen ihminen,
Eli menneisyydessä on ollut paljon ihmisiä, jotka ovat olleet hyvin vapaamielisiä ja suvaitsevaisia toisella tavalla kuin me. Esimerkiksi kun oli näitä uskon sotia, niin silloin hyväksyttiin se, että ihminen sai sisällään ajatella mitä tahansa. Ei puututtu siihen, jos hän oli omatunto. Mutta nythän meitä suorastaan vaaditaan myöskin omatuntoa esille, ja että meidän pitäisi sitoa se johonkin yleiseen suvaitsevaisuuteen. Mutta tuosta kirjastahan käy tavallaan se väite ilmi, että on semmoisia ihanteita, joita voi kuka tahansa, koska tahansa tukea ja kannattaa. Että on suvaitsevaa universaalisuutta. Mutta aika usein suvaitsevaisuuden taustalla on kamppailu kahden tahon välillä. Se on niin kuin sota, konflikti. Ja toinen näistä tahoista voittaa ja pakottaa sen toisen siihen suvaitsevaisuuteen. Meillä on tässäkin ajassa tietenkin hyvin monta esimerkkiä juuri tällaisesta, että vain niin kuin jonkun merkittävän ryhmän, merkittävä mielipide pyrkii absoluuttiseen yksinvaltaan, koska se esiintyy universaalina, vaikka se kuitenkin on vain suhteellinen suositus. Eli meidän pitäisi oikeastaan tehdä ero ehdottoman suvaitsevaisuuden ja vain suhteellisen suvaitsevaisuuden välillä. Ja kristinuskollahan on paljon syntiä tässä suvaitsevaisuuskysymyksessä, mutta meidän on myönnettävää, että kristinuskossa on myöskin tämä, ajatelkaa kuinka hieno tämä on, että jos joku lyö sinua oikealle poskelle, käännä vasen poski hänelle, että kyllähän tämä on sellaista suvaitsevaisuutta. Ja totean tämän unohtamatta, mitä kaikkea pahaa kristinusko on tehnyt. Ja sanoisin, että juuri jos vertaa vaikkapa joitakin renessanssihumanisteja, niin he suhtautuivat kaikkeen positiivisesti, kaikkeen rakentavaan positiivisesti. Esimerkiksi Voltaire arvosteli hyvin ankarasti kirkkoa, mutta ei hän tuomennut kaikkia kirkossa. Mutta että moderni intellektuelli on semmoinen, että hän hyväksyy vain yhden tiimin, vain yhden idean, että joko kristinusko on kaikki niin kuin perkeleen juonta, tai sitten se on täysin virheetön. Mutta näinhän se asia ei ole, että tämä kirja myöskin kutsuu ennalta näkemättömään suvaitsevaisuuteen. Meidän pitäisi miettiä, onko meillä riittävästi arvokkaita vihollisia, jotka voisivat opettaa meille jotakin. Ja jos haluaa kehittää itseään, niin on käännettävä myös sen puolen, joka kokee ahdistavana, vaikeana. Siis suvaitsevaisuus ei vain ole tämmöistä verbaalista myöntyväisyyttä, vaan sen pitäisi olla myöskin niin kuin haaste. Semmoinen asia, jonka puolesta on taisteltava. Ja totta kai taisteltava ennen kaikkea omaa itseään vastaan. No, toit jo esiin tämän kristinuskon universalistisen perinteen. Ja viittasit juuri tähän Vuorisaarnaan, joka tavallaan jossain määrin on suorastaan äärisuvaitsevainen, jos ajattelen. Kyllä. Kristinuskossakin on monta ihmiskuvaa, mutta siellä on myöskin tämmöinen, jossa hyväksytään hyvin, hyvin suvaitsevaisesti myös ihmisen heikkouksia. Mutta sitten on ihan toinen perinne. Totta kai enkä ota kantaa, kumpi näistä on oikea. Ne vain ovat kummatkin olemassa. Tämä havainto tulee sieltä kyllä hyvin läpi, mutta tietysti uskonto on tässä keskeisessä roolissa, kun keskustellaan suvaitsevaisuudesta. Ja tuot esiin muun muassa sen, että mitenkä no, renessanssiaikaankin uskontoja niin kuin, ei käytetty sillä tavalla eksklusiivisesti, vaan niitä helposti pystyttiin
asettumaan niin kuin toisen uskonnon asemaan vihollistenkin. Kyllä tämä on hyvin vanha perinne. Jo antiikissa saatettiin paljon suurpiirteisemmin käsitellä uskonnollisia kysymyksiä. Ja kun ajattelen nykymaailmaa, niin siinä on paljon semmoista pikkumaisuutta, että onhan se itsestään selvää, että jos me olemme suvaitsevaisia, me olemme suurpiirteisiä, sivistyneellä tavalla suurpiirteisiä. Ja myös itse kulttuurin parhaimpiin perinteisiin kuuluu ilman muuta suurpiirteisyys, ei pienistä asioista neuvottaminen. Silloin kun suvaitsevaisuus neuvottaa pienistä asioista, niin se ei ole kulttuuria. Vieraanamme on emeritusprofessori Tarmo Kunnas uudella kirjallaan, painotuorella kirjallaan suvaitsevaisuudesta. Täällä et mitenkään pitkällisesti käsittele aihetta, mutta ehkä pientä ärsytystä koet tämmöisestä wokeismista, pohjois-amerikkalaisesta, jonkin asteen niuhotuksesta. No, yliopistollahan on paljon tullut näitä Amerikan paketteja, kaikenlaisia teoreettisia näkemyksiä. Ja olen tässä varovaisesti mennyt ranskalaisten intellektuellin selän taakse ja olen antanut heidän puhua mielipiteensä niin sanotusta wokeismista. Tietenkin yksi aivan oleellinen seikka suvaitsevaisuuden suhteen on, mitenkä näemme erotiikan. Ja tässähän tietenkin kristinuskolla on hyvin negatiivinen rooli. Sehän ei niin kuin tuhoa koko kristinuskon ideaa, mutta että se on luonut tämmöisen hyvin monelle nuorille ihmisille vaikean ja haitallisen minäkuvan. Onko nyt sitten vähän menty toiseen äärimmäisyyteen? Voi olla. Erotiikkahan on semmoinen elämän ilmiö, jonka oheisena on hyvin paljon valheita ja harhautusta. Totta kai, koska se on myös kielletty hedelmä, mutta että tässäkin tämä kirkon suhtautuminen on kaksinainen, voisi sanoa. Niin, kuvaat useammankin kerran kirjassa, kuinka kristinusko on käynyt tämmöistä pitkällistä taistelua tästä kysymyksestä ja varmaankin häviämässäkin se jossain määrin, mutta tähän wokeismikeskusteluun tietysti liittyy myös suhtautuminen muihin kulttuuripiireihin ja ehkä vieraan käsite ja ennakkoluuloita myös tässä vähän niin kuin käsittelet saksalaista käsitettä ennakkoluulo. Meillä on semmoinen käsitys, että jokainen ilmiö on niin kuin yhdenmukainen, mutta se ei tietenkään pidä paikkaansa, että jokaisessa ilmiössä on niin kuin kaksi puolta, että voi. Meillä on hyvin paljon esimerkkejä siitä, että uskonto on ollut ihmiselle vaarallinen ja harhaan johtava ja kaikkea tätä. Toisaalta uskonto on kuitenkin semmoinen elämänvoima, joka on sukua taiteelle ja hyvälle energialle ja suvaitsevaisuudellekin. Että meidän pitää aina ymmärtää, että kaikissa ilmiöissä, jos olemme suvaitsevia, on niin kuin monta puolta ja koittaa löytää se parempi ulottuvuus, parempi puoli siitä. Aivan. No, sekä käsittelet tosiaankin erotiikkaa ja muutamaa muuta tämmöistä yksittäistä kysymystä tässä, mutta sitten sulla on täällä yllättävä luku, johon äsken viittasit, eli urheilu. Joo. No, siinähän tulee näkyviin meidän aikamme problemaattisuus, että meistä kaikki vanhemmat muistavat, kuinka hienoa oli pikkupoikana urheilla ja myöskin kilpaurheilu ja kuinka me ihailimme mustaihoisia
urheilijoita, että huippu-urheilu ja kilpaurheilu oli suvaitsevaisuuden asialla, mutta nyt jos katsomme tätä kenttää, niin siinä heijastuu meidän koko sivilisaation muuttuminen, että siellä on hyvin mustia pilviä taivaalla ja pahoja voimia niin kuin rajoittamassa urheilun mahdollisuuksia. Toki vieläkin varmasti urheilu palvelee kansainvälisyyttä ja tässä mielessä suvaitsevaisuutta, mutta mehän kaikki tiedämme, mitä kaikkea kauheata on tapahtunut huippu-urheilun yhteydessä. Kyllä. Kansalliskiihko tiivistyy jossain määrin. Tässä suomalaisuuteen, tietysti sä paljon käsittelet kirjassa ranskan kielistä, kulttuuriperinnettä ja tietysti paljon pidempääkin, mutta vallankumouksen aatteita, mutta että Suomessa tarkastelet suomenkielisten ja ruotsinkielisten tätä tavallaan kamppailua suomalaisuudesta ja et minkälaista suvaitsevuutta siihen liittyy. Ja siellä on jotenkin tietoinen ruotsalaisuusliikkeen niin kuin jossain määrin onnistunut kamppailu. No, suvaitsevaisuuden puolesta on juuri se, että on joku vahva taho, vahva voima, joka laskee aseensa ja antaa sille heikommalle ja hävinneille mahdollisuuden nousta. Ja kyllähän meidän täytyy sanoa, että Suomen ruotsalainen eliitti auttoi aivan uskomattomalla tavalla Suomen kansan nousuun ja se olisi suuremmoista suvaitsevaisuutta. Ja samahan oli myös toisen maailmansodan jälkeen, siis ensimmäisen maailmansodan jälkeen rauhan ehdot olivat semmoiset, että häviäjät olivat hyvin katkeria ja se nosti myös ennen kaikkea kansallissosialismin ja Hitlerin valtaan. Mutta toisen maailmansodan jälkeen juuri tätä niin kuin vahvempi taho otti sen heikomman yhteistyöhön ja loi Eurooppa-politiikan. Niin nämä kaksi sekä Suomen ruotsalaisten menettelytapa tai Euroopan yhteistyön alku kertovat juuri, mikä on niin kuin todellista suvaitsevaisuutta. Emeritusprofessori Tarmo Kunnas, tässä nähtävästi kuvataide on lähellä sydäntä ja sitä tarkastelet myös kuvataiteen kautta suvaitsevaisuutta. Ja tässä ehkä tulee enemmän juurikin tässä, kun katsot, kirjassa on myös liitteenä jotain länsimaisen kuvataiteen klassikkoja ja sen kautta tulee ehkä enemmänkin esiin tämä kysymys niin kuin toista kulttuuripiiristä ja tietty niin kuin, toiseuden kuvaaminen kuvataiteessa ja ehkä sen kautta avaat sitten lopuksi tätä kysymystä. Tietty orientalisminen näkemys ehkä siellä tulee taustalla. Et nyt suoraan taida käsitellä sitä, mutta... No, yliopistoväelle usein on itsestään selvää, että kaikki toiseus on negatiivista ja että se joutuu niin kuin kolonialismin kohteeksi, mutta vähän polemisoin sitä, että kyllä toiseus, charmi, siinä on oma charminsa ja taiteessahan se näkyy hyvin voimakkaana ja vähän yksipuolinen käsitys, jos lähdetään siitä, että kaikki toisenlainen tai erilainen on jotenkin sorrettua. Myöskin meillä on maahanmuuttajia, niin se pitäisi olla niin kuin myönteisempi se keskustelu, että ihmiset ymmärtäisivät, että maahanmuuttajilla on meille paljon annettavaa. Sanon tässä vielä vanhana tamperelaispoikana, että ne lähtökohdat, mitä sai semmoinen teini-ikäinen, jopa nuorempi tamperelaispoika, niin seksuaalisessa suhteessa, seksuaalisen suvaitsevaisuuden suhteessa me olimme tynnyrissä kasvaneita poikia. Mutta mitä tulee niin kuin vierasmaalaisen ymmärtämiseen, suhteeseen vierasmaalaisesta, niin se oli kyllä hieno
mitä sai niin kuin lapsuuden kodista ja siitä ympäristöstä, että on myöhemminkin ollut tavattoman helppo juuri tämä vieraiden perinteiden suvaitseminen. Tarkoitatko, että jotenkin tämmöinen suomalaisessa kulttuuripiirissä on ehkä vähemmän ollut tämmöistä vieraita kulttuureja läsnä, vai mistä se juontaa juurensa? No, suomalaisethan ovat viattomia, tai olivat viattomia takametsien miehiä ja naisia, ja sehän oikeastaan aika hyvä lähtökohta. Että jos ajattelee suuria eurooppalaisia kansakuntia, heillä on valtava moraalinen taakka kolonialismissa esimerkiksi, ja että niitä siirtolaisia on ollut siellä pitkään, että suomalainen on jollakin tavalla viaton. Tietenkin siinä on myöskin se vaara, että kun hän ei ole tottunut vierasmaalaisiin, niin se hämmentää häntä, mutta en pidä kyllä suomalaisia suvaitsemaan vai niin miten näitä vertailisit? No kyllä, totta kai, kun mä Ranskaan menin ensimmäisiä kertoja, niin mä ihailin sitä, että ranskalaiset ei koskaan pitäneet ketään ihmistä outona tai eksentrikkona tai originellina. Heillä oli niin kuin paljon luontevampi suhtautuminen erilaisiin ihmisiin. Onkohan se anglosaksinen pahe ja saksalainenkin pahe ja suomalainenkin pahe, että liiaksi ei siedetä erilaisuutta. Aivan käsittämätöntä, että yliopisto on täynnä tavattoman suvaitsevia ihmisiä, jotka vihaavat toisiaan. Tai taide maailma äärimmäisen suvaitsevia, mutta vihaavat toisiaan. Minä pikkusen karrikoin, ymmärrän. Eli kyllä mä sanoisin, että se erilaisuuden sietokyky oli minun nuoruudessa paljon parempi latinalaisessa maailmassa kuin Pohjois-Euroopassa. Tämä koskee myös varmaan Ruotsia. Niin, tavallaan vihollinen on niin kuin väriin katsomatta tai alkuperään katsomatta vihamies. Kyllä. Tämä ehkä kuvastaa jotain semmoisia vanhoja kulttuuripiirejä. Kyllä. Joo. No, tässä tuli nyt johdantoa Tarmo Kunnaksen uuteen teokseen. Haluatteko jotain kysyä vaikka tässä vaiheessa, ennen kuin lopettelemme tässä? Onko yleisöllä pyöräilyporukka on jo aikaisemmin tutustunut ideaan? Mutta täällä on pyöräilijöitä, joiden kanssa olemme puolet maapallosta ajaneet matkan pyörällä. Siinä on pitänyt suvaita erilaisia olosuhteita. Tämä on se teoreettinen osuus, tämä kirja. Joo. No niin, mutta loistavaa. Kiitoksia Tarmo Kunnas, ja hän varmaan sinä tuossa signeeraat halukkaille teoksia. Ja kyllä. Kerrot kirjasta. Kiitoksia. Kiitoksia. Käynnissä. Kiitoksia.